Kolme, kaksi, yksi. Mennään. Kaksi. Oikee K. Pyöree pirun pitkä. Sumppuun lopussa. Neljä. Vasen tiukka. Kaide sisällä. Ja oikee helppo. Sata. Nyppy keskeltä kertaa kaksi. Sido. Kaksi. Nyppy alas. Sido. Kuusi. Nyppy ja vasen helppo. Neljä. Oikee helppo. Kuusi. Vasen eri. Yli. Pidä. 120. Ei luotto ihan tuo. Nyppy keskeltä ja pikkunyppy 8. Vasen helppo yli ja odota. Oikee eri miinus. Pirun pitkä lopussa alas. 6. Nyppy vähän vasen laita. 6. Oikee eri miinus ja vasen täys pitkä. Ylös lopussa pomput. Ja oikee eri miinus. 6. Nyppy vasen laita. 6. Oikee täys ja vasen helppo. Pirun pitkä lopussa yli. 6. Oikee helppo alas. Pidä. 6. Nyppy ja vasen eri miinus. Alas. 6. Pikku nyppy keskeltä, 6, oikee eri miinus, helppo alku, lopussa yli, 8, oikee helppo yli, 81, vasen eri yli, pitkä, 8, nyppy ja oikee eri miinus, kirraa lopussa vähän, ja nyppy. Odota oikee tiukka kapeelle risteys. 4. Oikee helppo lyhyt ja vasen K loiva alussa yli. 6. Oikee eri ylös. 6. Vasen K loiva. 6. Nyppy alas, 61. Vasen helppo yli ja oikee helppo alas, 101. Vasen helppo yli, 4. Pikkunyppy, 4. Pikkunyppy, 8. Hae oikee eri, pirun pitkä, pidä kirraa vähän, 100. Vasen K, loiva, 6. Nyppy oikee laita ja vasen eri, 4. Oikee eri, lyhyt, 4. Oikee tiukka, lyhyt, 100. Vasen eri, miinus, yli, tarkka, pidä. 6. Nyppy keskeltä ja oikee täys maaliin. 6. Nyppy täys. Nyppy täys ja oikee täys maaliin. 6. Oikee eri